bars. Didn't even get to bras. Kikkelin. Kikkelin. No, vittu Janne, missä koko ajan? Sä sun katsoin vielä itse tehty kertaa. Mä haluan nähdä, kun sä flomaat. Joo. Äkkiä mun nauha loppuu pian, eikö ei lopukaan. Voi juma! Voi juma! Voi vittu! Tulkaa auttaa äkkiä nyt vittu! Voi juma! Voi saatana vittu! Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! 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 Voi! Hyi vittu! Mähän sanoin, että mä en vedä vittua enää kertaakaan. Voi juma! Check me out. Check. I broke up with my ex-girl. Here's a number. Psych! That's the wrong number! Paketti kiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa.